Timo Tinke Peltomaalle, että äsken pelaa katulätkää. Millainen fiilis sitä jäi? Hyvä fiilis, ekaa kertaa ja tota, oli ihan kivaa. Vähän oli semmoista pientä epäluuloa tossa kun tätä ruvettiin järkkää, että kuinkahan toi homma onnistuu, mutta tota, oli kyllä ihan kiva pelata. Että siisti laji. Ja sun uusi pesti joukkuejohtaja, mitä se pitää sisällään? Jaaha, no se pitää sisällään tietysti aika paljon, mutta tällä hetkellä niin kun mä siinä aloittelin tuossa vähän ennen koronaa ja sittenhän kausi loppui jo, mutta niin tota, aika paljon tietysti niin kun suhteita mediaa, haastattelut tulee mun kautta ja näin on niin kun seuran sisällä sovittu, että ei tullut liikaa rasitteita tietyille pelaajille ja tota, tietysti vähän matkajärjestelyitä ja muutakin, että tota, CHL tietysti tuo ihan uudet kuviot, jos CHL alkaa, niin tota, siinä on tietysti aika isot järjestelyt niin matkojen suhteen, mutta niin tota, sekin ihan kivaa hommaa ja hieno olla tota noin, niin liigakopissa jälleen takaisin. Että nykyään nämä jätkät tuntuu olevan aika urheilijoita. Että. Ja sitten tärkein kysymys. Tuleeko jengi vielä juttelemaan hat-trickistä Kanadaa vastaan vuonna 1992? No joo, yllättävän usein siis siihen törmää vieläkin, että 1992 on jo ihan pirusti aikaa, mutta niin tota, kyllä siihen niin kuin tietyn ajoin aina törmää, mutta niin tota, joo, se rupeaa menee jo ihan herjäksi niin kuin, niin kuin näillä kilometreillä jo, mutta silti ihan hauskaa. Kiitos. Kiitos.